Mä oon viimeisen 10 vuoden aikana kirjoittanut suht säännöllisesti päiväkirjaa. Alussa se oli enemmän sitä fudikseen liittyvää, että miten mä voin parantua futaajana. Mutta mä en oikeastaan missään vaiheessa sitoutunut siihen 100%. Ja nyt mä pyrin siihen, että mä kirjoitan vähintään sen yhden sivun, mutta pyrin aina siihen 3 sivuun. Joka päivä, kuukauden ajan. Ensimmäinen osa, miksi edes vaivautuu kirjoittaa päiväkirjaa. Ja nyt toi päiväkirja on ehkä vähän hassu sana, että englanniksi on diary, joka on tää mitä tänään on tapahtunut, päiväkirja. Ja sitten on journaling, joka on taas isompi kuva, eli reflektio, mitä tavoitteita, toiveita mun on tulevaisuudesta. Ja nyt mitä mä oon tehnyt on nimenomaan tää journaling. Kyllä siinä aina välillä tulee myös sellaista, että okei, mitä tänään haluan tehdä, mitä tänään on tapahtunut, mutta se on enemmän sellaista isompaa kuvaa ja ihan kaikkea vaan, mitä päästä tulee paperille. On useita tutkimuksia, jotka kertoo päiväkirjan kirjoittamisen hyödyistä, sekä fyysisistä ja henkisistä, ja mä oon yllättynyt noista fyysisistä. Mut mulle se tärkein on, että se saa mut voimaan paremmin, koska mä teen tärkeimpiä ja hyödyllisempiä asioita mun ajalla. Ekaksi, jos mulla on sellainen päivä tai sellainen hetki, että mun ajatukset hyppii vaan paikasta toiseen ja mä en pysty keskittyä, niin se, että mä otan päiväkirjan, hetken kirjoitan sinne, mitä mulla on mielessä, niin se rauhoittaa, vähän niin kuin tyhjentää sitä mieltä, sen jälkeen mä oon paljon fokusoituneempi siihen, mitä mä oikeasti oon tekemässä. Toiseksi mä mietin, että työskenteleks mä nyt oikeiden asioiden parissa. Esimerkiksi ennen potkuja mä mietin tosi paljon, että okei, plussat, miinukset, se, että mä oon tässä duunissa versus se, että mä oisin yrittäjänä. Eli se auttaa käyttää mun aikaa paljon paremmin ja miettii just niitä tulevaisuuden vaihtoehtoja. Ja kolmanneksi, moni ihminen, joita mä seuraan, jotka mun mittareilla on saavuttanut hyvän elämän, sanoo, että ne kirjoittaa joka päivä päiväkirjaa, ja se on ollut niille todella hyödyllistä. Vihkona viimeisten vuosien aikana mä oon käyttänyt Moleskinen mustaa vihkoa. Tää on tyylikäs, paperin laatu on hyvä. Täällä on pisteitä, eli silloin pysyy linjassa, mutta sit on myös vapaus kirjoittaa miten haluaa tai piirtää. Kun mä oon kotona, niin tää on kotona ja nyt tän kuukauden aikana pyrin aina aloittaa aamun sillä, että mä avaan tän vihkon ja kirjoitan sinne. Se tekniikka, mitä mä käytin, on nimeltä Morning Pages, eli aamusivut, ja se on Julia Cameronin kirjasta bongattu, mitä tosi moni artisti tai taiteilija käyttää. Siinä idea on se, että heti aamusta sä alat vaan tyhjentää sun ajatuksia, tunteita, tehtäviä, ihan kaikkea, mitä sun päästä tulee, niin vihkolle. Sitä kutsutaan myös vapaan flown kirjoittamiseksi, ja siitä mä kirjoitin muun muassa Instagramiin. Jos et seuraa vielä Instagramissa, niin suosittelen, koska siellä mä teen näitä haasteita, niin kuin reaaliajassa näet, miten mulla menee. Sillä ei oikeesti ole väliä, mitä potaskaa tänne kirjoittaa, kunhan saa ajatuksia vaan paperille. Ja sillä on niin paljon hyötyä, muun muassa luovuudelle. Ja kun mä aloin tekemään jotain videoita, niin ideoita, se ideakoneisto oli niin kuin jo herätetty henkiin. Jos mä lähdin aamuun toimistolle tai muualle tekee hommia, niin tää tulee mukaan reppuun. Ja sitten vaikka salin jälkeen, jos on hyvä hetki, niin mä istun alas ja kirjoitan, mitä silloin on just mielessä. Tän vapaan flown vastakohta on se, että sulla on jotain prompteja, kysymyksiä, mihin sä vastaat siellä päiväkirjassa. Siihen mulla on erillinen päiväkirja, The 5 Minute Journal, mitä mä oon käyttänyt nytten ehkä parisataa päivää. Ja täällä kysytään, olen kiitollinen 3 asiasta, mikä tekisi tästä päivästä mahtavan 3 asiaa, ja päivän affirmaatio, että jotain, mikä motivoi sua siihen päivään. Ja 3 kirjoittamismetodi, mitä mä käytin, oli se, että kun tulee joku idea ylös, niin mä kirjoitan sen saman tien ylös. Koska meidän aivot ei ole luotu näiden ideoiden säilyttämiseen. Me ei muisteta, me unohdetaan ne. Meidän aivot on luotu ideoiden luomiseen ja synnyttämiseen. Sen takia se on tosi tärkeää ainakin mulle, että kun mulla tulee hyvä idea, niin mä kirjoitan sen ylös. Kangasalalla mä luin sellaisesta henkilöstä kuin Scott Adams, joka on sarjakuva Dilbertin kirjoittaja, todella menestynyt. Hän on aina 20-vuotiaasta asti manifestoinut tai kirjoittanut affirmaatioita, että musta tulee maailman paras sarjakuva tekijä. Ja sitten se on huomannut, että alitajuisesti sen aivot alkaa etsiä, että miten siitä voisi tulla, miten se voisi kehittyä. Ja mä nyt testasin tätä. Mulla on vähän vielä vaikeuksia kiteyttää, että mikä olisi mun, missä mä haluan 10 vuoden päästä. Mutta tää päiväkirjan avulla mä voin sitä työstää. Okei, päiväkirjan kirjoittamisen hyödyt. Niinä päivinä, kun mä oon kirjoittanut aamupäiväkirjaa, mä saan enemmän asioita aikaiseksi, mä saan parempia, oikeita asioita aikaiseksi, koska mä oon sen kirjoittamisen aikana manifestoinut, että okei, tätä mun pitää tänään tehdä, tällä mä aloitan, tää on tärkeä asia. Ja se vaan valuu siihen päivään, että mä oon
fokusoituneempi kuin jos mä en olisi kirjoittanut. Toinen on tällainen luovan ajattelun avaus. Ennen mä oon ottanut sen vihkon aina silloin esiin, kun mulla on joku idea, sit mä aloin kirjoittaa siitä ja se selkeytyy. Mut nyt mä oon ymmärtänyt, että mä voin aloittaa jollain ihan täydellä roskalla, kirjoita muutaman sivun ja sit mä aloin huomaa, että oho, ideoit tulee, aha-elämyksiä, ihan niinku valtavia oivalluksia, kun mä vähän niinku avaan sitä mun aarrearkkuu, joka kaikilla on pään sisällä. Tim Ferriss on joskus sanonut, että päiväkirjan kirjoittaminen ihmisille on vähän sama asia kuin tuulilasin pyyhkijät autolle. Eli se selkeyttää sitä, mitä me tehdään. Kolmas, mikä tuli vähän yllättäen, niin mä opin paremmin prosessoimaan mun tunteita päiväkirjan avulla. Mulla oli tossa pöydällä päiväkirja aukeajalla, vilkas sitä ja kysy vaan, että kirjoitaks mä koskaan mun fiiliksistä, että keskityks mä aina vaan tulevaisuuteen, duuniin, itsensä kehittämiseen. Vastaus oli, että harvemmin mä syvällisesti menen siihen, että miltä musta tuntuu just nyt. Siihen mä tänään keskityin. Musta tuntuu, että varsinkin miehillä on vaikea hyvienkin ystävien kanssa puhua siitä, että mikä fiilis on. Saati sitten, että osais sanottaa, että miten voi nyt, miksi voi sillain ja voiko sillä tehdä jotain. Sitten parhaat vinkit, millä sä pääset alkuun. Eka on se, että tee se ekana asiana päivässä. Aina tapojen luomisessa on helpompaa, jos sen ankkuroi johonkin olemassa olevaan tapaan, esimerkiksi aamupalan syömiseen. Mut mä haluan myös muistuttaa, ettei kirjoittaminen vaadi mitään ihmeellisyyksiä. Sitä voi tehdä ihan missä tahansa, ihan milloin tahansa. Mulla on muutama päivä jäljellä mun reissuun. Mä tuin nyt Malagaan täks päiväksi vähän katsoa nähtävyyksiä. Laske sun odotuksia. Mä laitan tavoitteeksi kirjoittaa joka aamu 3 sivua tämän kuukauden aikana. Ja eihän mä päässyt lähellekään sitä. Pitää muistaa, että se yksikin lause siihen päiväkirjaan, niin se on jo voitto. Mä halusin vaan tunnustaa, että tänään en oo kirjoittanut päiväkirjaa. Onko se jotenkin erilainen fiilis? Ei oikeastaan. Mä oon nuhimassa tehnyt hommia, ellannut täällä. Eli ehkä sen takia mä oon keskittyneesti tehnyt hommia. Nyt kun mä oon ollut yksin, niin se päiväkirja on auttanut silleen praimaamaan, että tätä mä tuun tänään tekemään ja sit pysyä siinä. Siis aivan massiivinen kirkko. Saa itsensä tunteekin aika pieneksi. Jos on sellainen tilanne, että on tyhjä sivu edessä, et keksi yhtään millä aloittaa, niin kerro vaan, mitä sä oot just tehnyt. Tai kirjoita vaikka, että en keksi mitään kirjoitettavaa. Äsken aamupalalla mä kirjoitin vaan, että okei, heräsin tähän aikaan, kävin uimassa, pakkasin kammat ja sit yhtäkkiä pari minuuttia myöhemmin mä oonkin jossain tulevaisuuden visioissa. Ja sen mä oon kans huomannut, että ehkä kun on pois arjesta mökillä tai ulkomailla tai jossain reissussa, niin silloin kirjoittaa enemmän. Mut siitä kannattaa ottaa sit hyötyä aina kun lähtee jonnekin, ottaa vihkon mukaan. Mä oon mökillä toista päivää, ihan eri fiilis. Takka tuli, meri, koko tää ympäristö kannustaa vaan siihen, että kirjoita. Seuraava vinkki on, että älä välitä metodeista tai prompteista. Mä oon kertonut niitä erilaisia tekniikoita, mitä mä käytän, mutta kirjoita vaan jotain sille paperille. Siitä se alkaa. Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti siitä toi sulle iloa. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!